Moikka! Ootko etsimässä uutta duunia? Innostaisiko työ terassillasi asentajana? Mä oon Lauri, teen töitä Lumonilla pientalopuolella lasiterassiasentajana. Etsittäis uusia asentajia tiimiin. Asentajan työ on tarkalle ja omatoimiselle kaverille, joka tykkää rakentaa. Työ on ulkoilmatyötä, hommia painetaan ympäri vuoden. Tärkeää asentajalle on, että työkalut pysyy kädessä. Asiakaspalveluhenkisyys on myös meidän työssä aika tärkeää. Pientalopuolella me asennetaan terassilasituksia vaihtelevissa kohteissa. Työ on pääsääntöisesti omatoimista, mutta apua saa aina tarvittaessa. Työtä tehdään ihan tavallisten ihmisten kodeissa, rivitaloissa, omakotitaloissa. Meillä on tiimissä myös rumpalia ja keittiömestaria, eli minkäänlaista taustaa rakennusalalta ei tarvitse välttämättä olla. Me opetetaan perusasiat ja sen jälkeen syvempi oppiminen tapahtuu siinä sun työn ohessa. Lumonille hakemalla niin pääset hyvään työtiimiin, varmalle työnantajalle, joka on alansa huippu. Asentajan työ on aika joustavaa ja vapaata. Itse voi vaikuttaa omiin työaikatauluihin. Parhaita hetkiä tässä työssä on tosi onnelliset asiakkaat ja sitten se, kun pääsee tekemään töitä jossain hienossa paikassa. Jos sua kiinnostaa käytännönläheinen työ vaihtuvissa ympäristöissä, niin hae mukaan meidän tiimiin.